No niin, Sepa on valeinsinööri taas, morjesta. Tässä kohtaa saattaa ehkä vähän ihmetyttää, että miksi mulla on tällainen padelmailla ja sinkkiämpäri tässä käsissä, mutta mä lupaan, että tämä kyllä selkiytyy hyvinkin pian. Pistetään tämä ämpäri nyt kuitenkin pois ja palataan siihen hetken päästä. Tämä video on tehty yhteistyössä TT Termon kanssa ja siitä saatatte ehkä arvatakin, että jonkinmoisesta lämmittimestä saattaa olla kyse. Ja juuri näinhän se on, eli tätä mitä mä tituleerasin padelmailaksi, niin tämä on magneettilämmitin. Eli tämän idea on se, että tämä pinta kiinnitetään johonkin, mikä on metallia, ja tässä on sitten alumiininen lämmitin elementti, mikä saa sen sitten lämpiämään. Ja kas kummaa, täältä lähtee pitkä johto, jonka päässä on ihan normaali tämmöinen virtaliitin. Tällä saadaan lämpimäksi semmoiset laitteet, missä ei välttämättä muuten ole mitään lämmitintä. Voisin kuvitella, että tämä on erinomainen esimerkiksi jollekin kaivurikavereille tai sitten raktorihommiin tai mihinkä tahansa tuommoisiin isompiin, ehkä raskaavan kaluston juttuihin. Ja jos pitää saada vettä lämmitettyä tai hydrauliikkanestettä tai öljyä tai mitä vaan, niin tämähän voi toimia siihen oikein hyvin. Tässähän on nyt vähän niin kuin samantyylinen toimintaperiaate, mitä niissä autojen säteilylämmittimissä. Oikeastihan niissäkin johtumisella se lämpö siirtyy ja sama myöskin tässä. Eli tähän kun saadaan hyvä tiivistys johonkin pintaan, niin se hyvin johtuu siitä siihen toiseen metalliin tästä se lämpö. Ja ohjeessakin sanotaan, että se on tosiaan erittäin tärkeää, että tämä kosketus on hyvä, että jos siinä on semmoinen joku ihme valettu pinta, missä olisi niin kuin semmoista röpelöä, niin eihän se niin hyvin se lämpö siitä johdu, vaan osa pääsee karkaamaan sitten tuonne lämpösäteilynä ilmaan. Niin tätähän ei ole tarkoitettu niin kuin kiinteästi asennettavaksi, vaan juuri sen takia tämä on tämmöinen magneetilla toimiva, eli se vaan lätkästään kiinni ja sitten kun ruvetaan hommiin sillä vempeleillä, mikä se sitten onkaan, mitä on lämmitetty, niin sitten vaan napataan tämä irti. Tämä ei pysy siinä, tämä magneetti ei ole niin voimakas, että jos tämä on jossakin isossa koneessa kiinni, mikä täräytetään käyntiin ja lähdetään ajelemaan, niin välttämättä tämä ei sitten perillä enää ole siellä kiinni siinä kohtaa, vaan tarkoitus on, että se irrotetaan aina sitten käytön jälkeen. Tämä on IP44, eli tätä ei nyt ihan sitten mihinkä tahansa vesisateeseen voi jättää lojumaan. Että voi pihalla käyttää niin kuin rajoitetun ajan, mutta sitten mielellään viedä tämä kuivaan paikkaan sen jälkeen. Tämän mötikän sisällä on itsesäätyvät PTC-vastukset ja nimellisteho on noin 350 wattia. Tämä toimii sillä lailla, että vesiastian tämä lämmittää noin 50-asteiseksi. Siitä me kohta testataan, miten tuo käytännössä toimii. Mutta että tässä on termostaatti, mikä katkaisee sitten turvallisuussyistä tietysti sen lämmityksen, ettei liian kuumaksi pääse tämä itse laite kuumenemaan siinä kesken lämmitykseen. Tietysti sitten, jos on niin, että se kontakti on huono siihen lämmityskohteeseen, niin silloin ei välttämättä päästä sinne 50 asteeseen. Ikinä en ole kaivinkoneella itse ajanut tai mitään muutakaan sillä tehnyt, muuta kuin vierestä kattelun, mutta voisin kuvitella, että jos on esimerkiksi joku pikku kaivuri, joka on viikon ollut pakkasessa metässä ja nyt on sitten kova pakkanen, kun se pitäisi saada sieltä pois, niin jos olisi aggregaatti ja pari tämmöistä, niin voisin kuvitella, että sinne öljypohjaan tai johonkin tämä konetta lämmittämään ja sitten hydraulinesteitä lämmittämään. Toinen tämmöinen, jos se mahdollista on saada sinne johonkin kiinni, niin se voisi olla ihan hyvä tapa koittaa sitä herätellä henkiin sitten sieltä kylmyydestä. Se on tietysti selvää, että kun tällaista käyttää, niin pitää olla tarkkana, että mitään palovaaraa tai kaasuuntumista tai muuta ei pääse tapahtumaan sitten, kun tämä nyt voi laittaa monenlaisiin paikkoihin kiinni, niin se pitää joka kerta sitten vähän miettiä, että mihinkä sen pökkää. Ja muistutuksena sinne ruudun toiselle puolelle, eli valeinsinöörihän ei tiedä mistään yhtään mitään, eli silloin kun tämmöisiä vempeleitä käytät, niin lue aina käyttöohjeet ja käytä ammattilaisia apuna, jos tarvetta on. Nyt mä kuulen, että siellä Erno Elmeri jo huutaa, että on jo valeinsinööri hiljaa ja mene asentamaan, että nähdään kuinka tämä toimii, niin näinhän me nyt juuri tullaan tekemään. No niin, aloitellaanpa täältä valeinsinöörin testilaboratorion puolelta ensin. Eli tämä on asia, mikä on ollut pitkään mun paketlistillä. Eli tässä on sinkkiämpäri, jonka vierestä löytyy tämä lämmitin. Ja niin kuin arvaatte, niin nyt lämmitetään täällä jotain. Ja aloitellaan siitä, että pistetään vettä tuonne sisälle ja lämmitin kiinni. Ja katsotaan, miten nopeasti saa veden lämpiämään tuolla ämpärin sisällä. Lähdetäänpä siitä, että mitataan tänne tarkasti 5 litraa vettä tänne ämpäriin. No niin, sitten kytketään lämmitin toimintaan. Näin, kello käyntiin. Lähtötilanteessa lämpötila 21 astetta. Sitten vaan seurataan, mitä alkaa tapahtua.
tuohan oli kovin mielenkiintoista tuo veden lämmittely, mutta mitäs jos me lämmitettäisiin hydeöljyä tuolla seuraavana? No niin, tässä olisi meidän testikone lämmitykselle, eli koitetaan lätkästä tämä tuonne öljypohjaan kiinni ja katsotaan miten onnistuu. Lämmitin on helppo laittaa, vai pukataan se tuohon öljypohjan kylkeen kiinni ja ei monta kuin töpseli seinä. +4 astetta tuo öljypohja ja lämmittimen takapinta 20 astetta. Tämä lämmintä hehkuu ja 30, 35, 54. Tämä on vissiin kiiltävä pinta, vähän hankala tälle lämpömittarille, mutta kyllä sieltä niin kuin selvästi lämmintä tulee ja kyllä se ihan tuntuu näin hanskankin läpi, että lämmin se on. No niin, täällä on taas hassu setä värivalojen edessä höpöttämässä, eli tarkoittaa, että on yhteenvedon aika. Tämä oli aika jännä vempeleistä tämä magneettilämmitin. En ole kyllä tiennyt ennen, että tämmöisiä on olemassakaan, ennen kuin sitten tämmöinen meikäläiselle testiin tarjottiin. Ja toimii ihan hyvin, sillä lailla niin kuin voi olettaakin, että se lämmittää ja se tarttuu magneetilla kiinni kaikkeen metalliseen, niin siinähän ne oleelliset ominaisuudet tämän osalta on, ja ne tuntuu kyllä toimivan vallan mainiosti. Plussana tuolle voi sanoa, että olihan se helppo käyttää, että ei muuta kuin lämmitin paikallensa ja johto seinään, niin sehän oli siinä. Termostaatti pitää huolen, että se lämmitys loppuu sitten sopivassa kohdassa, niin eihän se ole muuta kuin käyttää. Et oikeastaan tämä on vähän semmoinen, että ehkä siellä kameran toisella puolella niin kuin voi paremmin just syttyä lamppu, että mihinkä kaikkiin käyttötarkoituksiin tätä voisi mahdollisesti käyttää, ja ne voi olla jotakin semmoisiakin, mitä meikäläinen ei osaa edes ajatellakaan tässä kohtaa, niin. Oikeastaan olisikin tosi kiva, jos tuonne pistätte kommenttia alle, että mihinkä tämmöistä voisi käyttää, niin itse asiassa jos haluat vaikka synttärilahjaksi Teslan omistajalle ostaa tämmöisen, niin sillä voi saada aikaan jotain reaktioita. En tiedä, onko ne hyviä vai huonoja, mutta kun nehän siis ne oven kahvat, niin nehän pomppaa sieltä sähköllä esiin, niin jos siinä on se 0,5 sentin jääkerros päällä, niin se ei välttämättä toimi, niin tämmöisen lätkäsee siihen oven päälle hetkeksi lämmittämään, niin johan rupeaa ovet toimimaan, kahvat pompsahtaa nätisti. Aika loistava idea. Jos pienen toiveen saa esittää, niin peukuta raivokkaasti tätä videota, niin saadaan meikäläisen naama kummittelemaan yhä useamman tube-fiidiin. Siellä saattaa muuten olla muutama vielä, jotka ovat tilannut tätä Valinsinöörin kanavaa, niin kannattaa hoitaa homma kuntoon, niin tiedätte tekin sitten, että mistä siellä vanhainkodin bingokämpän takapenkin pahisten keskuudessa jutellaan. Noniin, eiköhän me palalla seuraavien videoiden parissa. Morjens!